Tämä on Simolantien asuinalueen vaihe 2. Asemakaavan luonnoksen esittely ja myöskin Peltisepän kadun katusuunnitelman esittely. Ja tämä kaavamuutosaluehan sijaitsee siis täällä Kesämäen kaupungin osassa. Ja tämä jatkaa tätä nykyistä olemassa olevaa asuinkerrostaloa, mikä on tuossa Peltisepän kadun varressa. Tämä alue rajautuu tuohon Simolantiehen, ABC kylmäasemaan ja sitten tuohon satamarataan. Ja tuossa on nyt vasemmalla opaskartta ote ja sitten oikealla on ilmaviistokuvilla ja suunnittelualuetta esitelty. Ja tämä suunnittelu tai kaavamuutosalue on entistä työpaikka-aluetta ja sille on sotien jälkeisinä vuosikymmeninä rakennettu teollisuus- ja varastorakennuksia ja liiketiloja. Ja sitten osuuskunta Kareportti rakensi Simolantien varteen teurastomon ja se valmistui jo 52. Ja sen yhteydessä oli myös Eineskeittiö ja nämä Kareportin rakennukset sijoittu tänne suunnittelualueen eteläosaan ja niitä on laajennettu sitten useaan otteeseen. Ja tämä teurastomon punatiilinen konttorirakennus on sitten sijoittunut tuonne Simolantien varteen. Ja enemmän itä- ja eteläosissa oli sitten nämä tuotanto- ja varastorakennukset. Ja teurastamo lopetti toimintansa täältä 96, kun se siirtyi tuonne Selkäharjun tiloihin. Ja sen jälkeen on sitten rakennukset purettu täältä alueelta. Ja nythän siellä on siis tuommoinen tyhjä hiekkakenttä, missä on maa-aineskasoja. Ja sitten on yksi tuommoinen varastorakennus, missä on ollut jonkinlaista yritystoimintaa tässä vuosien saatossa, mutta nyt se on tyhjillään. Tämän asemakaavan muutoksen tavoitteena on jatkaa tätä Simolantien asuinaluetta, mikä on otettu vaiheessa 1. Ja myöskin lisätä asuntojen määrää tänne keskustan kehälle. Tämä asemakaava toteuttaa sitten kaupungin strategiaa 2037, jonka yhtenä tavoitteena on kaupunkikeskustan elävyyden ja vetovoiman lisääminen, keskustan kehän asukasmäärän kasvu ja kaupunkirakenteen tiivistäminen. Ja tätä kaupunkikeskustan elävyyttä ja vetovoimaa tarkastellaan keskustan kehän asukasmäärän kasvulla. Ja tämä Simolantien asuinalueen vaihe 2 toteuttaminen on yksi keskeisimmistä toimenpiteistä lisätä keskustan kehän asukasmäärää. Ja tässä suunnittelussa huomioidaan alueen liittyminen jo toteutuneeseen alueeseen. Ja tämä jatkaa sitten kaupunkivuolisesti ja rakenteellisesti tätä ensimmäisen vaiheen aluetta. Tämän asemakaavan muuttamiseksi on tehnyt aloitteen alueen suurin maanomistaja eli YIT. Ja tämä on myöskin meidän kaavoitusohjelmassa mukana tämä asemakaavan muutos. Sitten tässä on vähän lähtökohtia siihen asemakaavan muutokselle, eli koko maakuntaa koskeva Etelä-Karjalan maakuntakaava. Ja ensimmäinen vaihe maakunta, mikä on tuosta OTEon vasemmalle ja sitten myöskin osa yleiskaava, mikä on laitettu tuonne keskustan alueelle. Eli nämä ohjaa sitä asemakaavoitusta. Ja tässä maakuntakaavassa tämä suunnittelualue sijoittuu tuonne keskustatoimintojen alueelle, mikä osoittaa siis tämmöisen keskustahakuisen kaupan, palvelunhallinnon, asumisen ja muiden toimintojen yleispiirteisen sijainnin. Ja tämän kaavamuutosalueen molemmin puoli on merkitty maakunnallisesti merkittävät kulttuurihistorialliset kohteet, eli tuommoinen vaalean sininen viivarasterointi, eli siellä on Ristikankaan kappeli ja Kesämäen koulukeskus tuossa Simolantien länsipuolella, ja sitten taas tuolla radan itäpuolella on Tykinpien taloalue ja Armilan koulu. Tämä kaavamuutosalue sijoittuu näiden kahden alueen väliin. No sitten tuossa osayleiskaavassa tämä on merkitty tämä meidän kaavamuutosalue tuommoiseksi kerrostalovaltaiseksi asuntoalueeksi. Ja siellä on myöskin tuommoinen meluntorjuntatarve osoitettu, eli tunnistettu, että nuo Simolantie sekä ratakadun liikenne aiheuttaa melua tuolle alueelle. Sitten nuo palloviivat on tuossa on violetti palloviiva on tuommoinen pyöräilyn laatureitin merkintä ja musta palloviiva on sitten jalankulun ja kevyen liikenteen väylän merkintä.
Sitten on voimassa oleva asemakaavatilanne, eli tässä on ote, mitä kaavoja siellä tällä hetkellä on voimassa. Siellä on itse asiassa 4 erilaista asemakaavaa tällä alueella, ja työ on suurimmaksi osaksi tätä teollisuusrakennusten korttelialuetta ja liike- ja toimistorakennusten korttelialuetta, eli KTT:tä ja K2:sta. Ja pohjoisosassa on pieni puistikko. Ja sitten tähän kuuluu tähän kaavamuutosalueeseen myös osa Simolantien katualueesta ja Peltistepän kadun katualueesta. Ja tässä on tosissaan tuossa K2-alueella on sijainnut aikaisemmin se Karjaportin teurastamo, ja siinä on sitten useammankinlaista ajatusta, että minkälaista toimintaa sinne voi olla, mutta tuosta kaavasta tosissaan on toteutunut vain tuo eteläosan huoltoaseman pontti, eli siellä on se kylmäasema. Teurastamotontti on edelleenkin tyhjillään. Sitten tästä suunnittelun vaiheista, eli vuonna 2010 3 arkkitehtitoimistoa on tehnyt ideasuunnitelmat uudesta asuinalueesta. Ja näiden ideasuunnitelmien tavoitteena oli tehdä Simolantien asualueesta osa kaupunkia ja keskusta-aluetta sekä liittää alueen vahvasti kaupungin julkiseen katuverkkoon. Ja vilkkaan liikenneväylän melua torjutaan sitten rakennuksilla ja samalla tehdään kutsuva kaupunkin julkisivu Simolantien tielle päin, joka on merkittävä sisääntuloväylä kaupungin keskustaan. Ja nämä suunnitelmat on tehty sillä, että ne voidaan toteuttaa sitten vaiheittain. Ja ideasuunnitelmat ovat tehneet arkkitehtitoimisto B&M, ArkIdea ja Serum Arkkitehdit. Tuossa ylhäällä onkin kuva tuosta Serum Arkkitehtien suunnitelmasta, ideasuunnitelmasta. Sitten 2012 Imatran arkkitehtuuritoimisto ImArk on tehnyt tälle koko alueelle tämmöisen tarkemman kehityssuunnitelman, ja se perustui tuohon Serum Arkkitehtien ideasuunnitelmaan, ja tämän ImArkin suunnitelma on sitten pohjalta on laadittu sitten tuo pohjoisosan asemakaava vuosina 2013-2014. Ja se onkin toteutunut asemakaavan mukaisesti pohjoisosan lukuun ottamatta, että siellä oleva huoltoasematoiminta vielä jatkuu. Ja tässä nyt on niistä ideakuvista, kehittämiskuvista kuvat ja sitten valokuva jo toteutuneesta alueesta. No, tähän kaavalaadinnan tueksi ja pohjaksi on sitten laadittu erilaisia selvityksiä. Meluselvitys on valmistunut 2022 ja siitä minulla on tuossa myöhemmin esitystä kuvia. Sitten on tehty tärinäselvitys, tuossa menee tuo satamaraide. Siinä se liikennemäärät on kuitenkin sen verran vähäisiä ja nopeudet hitaita, että ei aiheudu näille rakennuksille, uusille rakennuksillekaan, tai ei ylity ne värähtelyn suositusarvot. Ja runkomelu on sillä, että nuo rakennukset sijaitsevat yli 30 metrin etäisyydellä siitä radasta, eli silloin se runkomelukaan ei todennäköisesti aiheuta asuintiloissa suositusarvojen ylityksiä. Ja se runkomelukin vain menee, mitä pidemmäksi se etäisyys menee siitä radasta. Sitten on tehty liikenteen toimivuustarkastelu, eli on vähän tutkittu, että miten nämä uudet asukasmäärät ja niiden seuraava liikennemäärät ja uusi liittymä tuohon Simolantille sitten toimii. Ja on todettu sitten, että se on niin pientä se kuitenkin kokonaisliikennemäärä nähden ainakin ennustetilanteessa 2040, että Ei aiheudu haittaa noille liikenteen toimivuudelle. Sitten täällä on tehty myöskin luontoselvitys. Ja tämä nyt on suurimmaksi osaksi tosi paljon niin kuin muokattua aluetta. Se on ollut rakentamisen piirissä. Siellä ei sinänsä ole mitään, tai ei ole mitään merkittäviä luontoarvoja tällä kaavamuutosalueella, mutta sitten tämän kaavamuutosalueen ulkopuolelle jää tämä ratapenkka, niin se on sitten todettu paikallisesti arvokkaaksi paahdeympäristöksi. Ja tämmöisessä Lappeenrannan paahdeympäristöjen esiselvityksessä, mikä on tehty vuonna 2009, niin se alue on arvioitu kohtalaiseksi alueellisesti arvokkaaksi kohteeksi. Ja sillä radan varressa kasvaa muun muassa harmiota, missä on tuossa kuva,
kuvaa tästä. Ja sitten ketomarunaa. Mutta pääosin se ratapenkka on kuitenkin melko rehevää ja siellä kasvaa myöskin noita lehtipuiden pesoja. Mutta toisaalta sitten taas tämä radan kunnossa pitää nyt todella edesauttaa myöskin sen paahdeympäristön säilymistä. Sitten on tehty maaperätutkimuksia 2008 ja maaperän kunnostus 2014, eli siellä jo toteutuneen alueella pohjoisosassa siis oli pilaantuneita maita ja ne on kunnostettu. Tässä maaperätutkimuksesta 2008 löytyi täältä eteläosastakin keskivaiheelta semmoinen kohta, missä oli kupari- ja sinkkipitoisuuksia alemman ohjearvon ylittäviä että ylitti alemman ohjearvon. Ja 2014 tehtiin uusi koekuoppa ja tutkimuksia pintamaista ja syvemmistä ja silloin ei enää havaittu näitä alempien ohjearvojen ylityksiä, joten tällä alueella ei ole ollut tarvetta sitten maaperän kunnostukseen. No sitten tämä itse asemakaivan luonnos. Ja tämän suunnittelun tavoitteena on luoda tiivistä kaupunkimaista rakennetta ja jatkaa jo toteutuneen alueen yleisimmettä ja rakeisuutta. Ja tässä suunnittelun ja tarkastelun sitten perusteellaan päädytty 6 kerrostaloon. Ja tuossa nyt näkyy oikealla tämmöinen havainnekuva, mikä ehkä parhaiten näyttää, että mitä tässä kaavassa niin kuin on tarkoitus sitten toteuttaa. Eli tulisi 6 kerrostaloa, josta 4 on tuommoista pistemäistä taloa, ja tuonne eteläosaan sitten tulisi tämmöiset 2 pidempää massaa, mitkä on kytketty toisistaan parvekkeilla. Ja nämä pitkät massat on sitten niin kuin melun torjunnan kannalta oleellista toteuttaa noin. Ja nämä rakennukset on 5-kerroksisia. Ja tuossa Simolan tien varressa tässä korttelissa 57 niin on sitten tämmöistä 5 ja sulkeessa puoli, eli puolet tuosta 5-kerroksesta voidaan käyttää kerrostalaan laskettavaksi tiloiksi eli asumiseen. Eli ne on sitten samaa koko korkomaailmaa kuin pohjoisosain kerrostaloilla. Rakennusoikeutta tällä alueella on yhteensä 11 350 kerrosneliömetriä. Peltisepän katua jatketaan läpiajettavana katuna tuonne Simolan tielle, josta on sitten suuntaisliittymät. Eli pääsee sitten liittymään pohjoiseen suuntaan ja sitten etelän suunnasta pääsee liittymään taas tuonne Peltisepän kadulle. Pysäköintialueet sijoittuu radan ja kadun Peltisepän kadun läheisyydessä. Tuossa pohjoisosassa oleva pientä puistikkoa on laajennettu hiukan ja siellä sijaitsee muuntamo. Ja sitten tähän tulee tämän korttelin 59 kerrostalotontin ja pysäköintipaikan väliin tämmöinen hulevesien tulvareitti. Eli tässä sitten tulvatilanteessa noita Peltisepän kadun hulevesiä ohjataan hallitusti tuon tulvareitin kautta sitten hulevesiverkostoon. Ja tänne alueelle on arvioitu tulevan noin 250-300 uutta asukasta. Ja tässä itse asiassa näkyy nyt vielä sitten nämä oranssilla viivalla on osoitettu nuo meluaidat, eli näitä pihoja suojaamaan sitten 2 kohtaan tehtävän myöskin meluaidat. No tässä on se varsinainen kaavaluonnos. Mä oon tähän poiminut joitain määräyksiä ja merkintöjä. Et sitten ne kaikkiin merkintöjen määräyksiin voi sitten tutustua siellä kaavan nettisivuilla olevasta kaavakartasta. Mutta tänne tulee siis 6 kerrostalokorttelia, tonttia, eli jokainen kerrostalo on omalla tontilla ja pysäköinti on pääsääntöisesti myöskin jokaisella tontilla omalla tontillaan. Eli ne pysäköintipaikat jokaista kerrostaloa kohti on omalla tontillaan, mutta poikkeus on tämä eteläosa, missä nämä kytketyt talot, niillä on taas sitten yhteinen. Autopaikkojen korttelialueet oli LPA 11 ja sitä kautta on myöskin sitten ajoyhteydet näille 2 tontille. Täällä pohjoisosassa on tosissaan puistomerkintä ja tästä oli se hulevesien tulvareitti EV9. Ja tämä on nyt asumiseen tarkoitettu. Tänne voi tulla myös hoiva- ja palveluasemisen tiloja. Sitten täällä on radan varressa kasvaa mäntyjä, niin
joitain mäntyjä on sitten merkitty suojeltaviksi puiksi ja myöskin noilla kaavamääräyksillä kyllä ohjataan sitten säilyttämään sitä olemassa olevaa puustoa mahdollisuuksien mukaan. Yleisillä määräyksillä on myöskin sitten ohjattu sitä rakentamistapaa, eli että tässä tulisi semmoinen yhtenäinen arkkitehtuurilta tai materiaaleiltaan semmoinen yhtenäinen alue ja mittasuhteiltaan, ja että se jatkaisi myöskin tuota pohjoisosan jo rakennettua ilmettä. Ja kattomuodot, kattomateriaalit ja katon väritys tulee muodostaa yhtenäinen kokonaisuus, ja nämä kerrostalot tulee olla rapattuja ja punaisen, oranssin, keltaisen sävyisiä. Sitten piha- ja piharakennukset ja autokatokset sit puolestaan tulee olla puuverhoiltuja. Sitten on myöskin piha-alueisiin koskevia määräyksiä. Tässä on tarkoitus, että näille korttelialueille muodostuu tämmöisiä yhteisiä pihoja, tai tonteilla voi olla teemottaisia pihoja, eli yhdellä tontilla voi olla oleskelupiha ja toisella leikkipiha tai vaikka kuntoilupiha, ja myöskin jätehuoltoa, kulkureittejä näiden pihojen lisäksi voi tehdä tämmöisinä yhteisjärjestelyinä. Sitten on määritelty, että se vähimmäiskoko sille leikki- ja oleskelualueelle, eli vähintään 100 neliömetrien kokoinen yhtenäinen alue, jonka vapaa tilaa tulee olla vähintään 4 metriä leveä. Ja sitten siellä on myöskin näitä yön melun ohjearvoja, että siellä pitää ne piha-alueella sitten ei saa ylittää näitä valtioneuvoston asettamia ohjearvoja. Ja nämä piha-alueet tulee toteuttaa sillain kerroksellisesti, eli käytetään eri kokoisia erilaisia kasvilajia ja myöskin huomioida sekä näiden pihojen rakentamisessa että myöskin näiden pysäköintialueiden rakentamisessa se, että hulevesiä voidaan imeyttää tai käsitellä niillä, eli käytetään vettä läpäiseviä tai vähintään puoliläpäiseviä pintoja, ainakin sitten osittain. Ja kaikki se, mitä ei keretä rakentamiseen, oleskelualueisiin, kulkuteihin tai pysäköintiin, niin se tulee sitten tonteella istuttaa. Täällä on lisäksi merkitty tämmöisellä pisterasteroinnilla istutettavia alueen osia, niin just tänne pysäköintialueen läheisyyteen ja tänne huoltoasematontin läheisyyteen ja tänne radan varten. Ja sitten tämmöinen, missä on tämmöisiä erikokoisia palloja, niin se on vielä semmoisia, että pitää olla puin ja pensaa istuttava alueen osa. Sitten täällä menee tämän alueen läpi hulevesi ja viemäri. Se on täällä johtorasitteella huomioitu ja myöskin näitä tulevia hulevesi viemärilinjoja on huomioitu tässä. Ja radan suuntaisesti taas menee maan alla tuo sähkökaapeli, niin se on sitten huomioitu myöskin tällä rasitteella. Tuolla on tuo muuntamo sitten, minkä kautta se menee. Tässä seuraavalla dialla on vielä sitten näitä pysäköintimääräyksistä tai autopaikkamääräyksistä. Eli asumiselle on varattava yksi autopaikka 75 kerrosneliömetriä kohti ja palveluasumisella on taas sitten hiukan väljempi, eli yksi autopaikka 180 kerrosneliömetriä kohti. Liemennyksiä on kuitenkin sen verran, että yksi yhteiskäyttöauton paikka korvaa 5 pysäköintipaikkaa, mutta näitä yhteiskäyttöpaikkoja kuitenkin saa olla enintään 25% kokonaisautopaikkojen määrästä. Ja suurin piirtein 24 autopaikkaa tulee per tontti niin kuin näillä pistemäisillä ja sitten eteläosan, missä enemmän rakennusoikeutta, niin siellä on vähän enemmän niitä autopaikkoja oltava. Tuossa on vielä polkupyöräpaikkaa määräyksiä, eli vähintään 2 polkupyöräpaikkaa per asunto ja palveluasumisessa riittää sitten 1 polkupyörä kautta rollaattoripaikka 100 kerrosneliömetriä kohti. Ja sitten tuossa on vielä määräys, miten ne polkupyöräpaikoista sitten osa on sijoitettava esteettömiin tiloihin ja katettuihin tiloihin esimerkiksi pihalla. Sitten on tästä meluselvityksestä, eli tänne on laadittu näitä meluvalinnuskarttoja nykyliikenteellä, eli vuoden 2020 liikenteellä, ja sitten ennusteen liikenteellä vuoden 2040 liikenteellä. Ja tuossa vasemmalla on nykyliikenteellä, eli päivän ja yön kuvaparit, eli päivällä tuolla alueella olisi keskimäärin yli 50 desibeliä Simolantien puolella ylittää jopa 60 desibeliä.
Ja sitten yötilanteessa olla 45 desibeliä tai enemmän, tai 40-50 desibeliä. Eli nämä valtioneuvoston melun ohjearvot ovat, että uusilla asuinalueilla niin yöaikaa pitää olla 45 desibeliä tai alle, ja päiväaikaa 50 desibeliä. Ja sitten ennustetilanne 2040, niin sitten tuossa näkyy nyt näitä meluaitoja myöskin tuollaisella sinisellä. Tässä on hiukan, koska nämä melumallinnuksen tulokset on vaikuttanut tuohon kaavaratkaisuun aika merkittävästikin, niin tässä on nyt vähän eroja tuohon kaavallinnukseen tässä, missä kaikki autokatokset ei ole ihan samalla tavalla kuin tuossa nykyisessä kaavallinnuksessa, mutta näkyy just tuo meluaitojen, eli tämä pitää rakentaa 2,5 metriä korkeat meluaidat, niin ne kyllä sitten vaimentaa sitä melua myöskin. Saadaan tuonne pihoille muodostumaan 50 desibeliä tai alle olevia piha-alueita, ja yölläkin sitten saavutetaan jokaisella pihalla alle 45 desibeliä, eli tuommoiset valkoiset alueet, niin siellä se melutaso on sitten riittävän alhainen. Eli nuo rakennusmassat itsessään suojaa melua, ja sitten sen lisäksi tarvitaan noita meluesteitä muutamissa kohdissa, että saavutetaan ne melun ohjearvot. Sitten seuraavaksi onkin havainnekuvia täältä alueesta. Eli täällä on vähän viisosti täältä Simolantien suunnalta. Näkyy nämä uudet talot, ja sitten tuolla näkyy vanhat talot. Ja näissä uusissa nyt ei ole ikkunoita mallinnettu, mutta parvekkeet on. Sitten on täältä Ratakadun risteyksen suunnalta kuvaa viistosti. Täältä sitten täältä Simolantien suunnalta. Eli nämä rakennukset noudattaa tuon nykyistä rakennusten muotokieltä ja väritystäkin. Tämä olisi sitten täältä vähän niin kuin radan suunnalta otettu kohti sitä aluetta. Ja sitten tässä on tämmöinen kuvasarja, missä on nyt tuossa vasemmalla vähän niin kuin Simolantien suunnalta ne kuvat, ja oikealla on sitten tuolta vähän niin kuin alueen sisältä otettuja kuvia. Ja tuossa nyt näkyy sitten tuossa oikealla ylhäällä nuo jo rakentuneet talot, ja sitten tämä vihreä edustaa sitä uutta rakentamista. Me voisin itse asiassa tässä kohdin näyttää vielä semmoisen videon tästä asuinalueesta, mitä me ollaan tehty. Ja nämä mallinnukset on siis meidän kaupunkisuunnittelussa tehtyjä. Eli tästä saa vähän sen kokonaiskuvan, että miltä se alue sitten voisi näyttää siinä kaupunkirakenteessa ja ympäristössä. Noin. Sitten vielä aikataulusta, eli aloitusvaiheessa on laadittu nuo selvitykset, asetettu tavoitteet, tehty alustavia luonnoksia, ja silloin meillä oli asukastilaisuus marraskuussa 2021, missä esiteltiin näitä alustavia luonnoksia, ja nyt on tämä luonnosvaihe. Ja tämä ennakkokuuleminen on alkanut tiistaina, tämän viikon tiistaina, ja päättyy 28.3. Ja tämän kaavan kanssa rinnakkain on laadittu tuohon Peltisepän kadulle katusuunnitelmaa, ja se on nyt saman aikaan myöskin sitten luonnoksena nähtävillä. Tästä kaavaluonnoksesta pyydetään lausuntopyynnöt erilaisilta viranomaisilta, kuten Kaakkois-Suomen ELY-keskukselta ja kaupungin eri toimialoilta ja Etelä-Karjalan museolta muun muassa. Ja nyt tässä luonnosvaiheessa on siis kaikilla osallisilla, eli esimerkiksi maanomistajilla ja lähinaapureilla, mahdollisuus antaa mielipide, ja on myöskin järjestetään tämä asukastilaisuus, missä nyt tällä hetkellä ollaan. Tätä luonnosvaihetta seuraa ehdotusvaihe, eli luonnosvaiheessa katsotaan, tai tämän jälkeen katsotaan, että minkälaista palautetta ollaan saatu niin viranomaisilta kuin vaikka lähiasukkailta, ja tehdään tarvittaessa sitten täydennyksiä ja tarkennuksia tähän kaavan aineistoihin, kaavakartalle ja asemakaavaselostukseen.
Ja kun nämä tarkennukset, täydennykset on tehty, niin se menisi ensin kaupunkikehityslautakunnan käsittelyyn ja sen jälkeen kaupungin hallituksen käsittelyyn ja kaupunginhallitus asettaa tämän kaavaehdotuksen nähtäville kuukauden ajaksi. Ja tämä ajoittuu noin tuohon kevään, alkukesään suurin piirtein tämä ehdotusvaiheen kuuleminen. Ja tästä sitten tiedotetaan lehtikuulutuksella Etelä-Saimaassa ja kaupungin verkkosivuilla ja tässä kaavan sivuilla, missä tuossa alhaalla onkin tuoli polkut, miten sinne kaavan sivuille pääsee, niin siellä on sitten aina ajantasainen tieto. Ja tässä ehdotusvaiheessa on siis mahdollista jättää sitten kirjallinen muistus ja järjestetään sitten asukastilaisuus, jos katsotaan, että jos tulee paljon muutoksia tai on joku muu syy, että on hyvä tiedottaa asukastilaisuuden avulla ihmisiä. Sitten tulee tämän ehdotusvaiheen jälkeen, katsotaan taas, että tuleeko minkälaista palautetta ja lausunto ainakin tuota Kaakkois-Suomen ELY-keskukselta. Ja tehdään tarvittaessa vielä tarkennuksia, täydennyksiä ja se sitten seuraa hyväksymisvaihe. Ja jos ei tule mitään suuria muutoksia tai ei ollenkaan, niin se menee kaupunginvaltuustoon, mutta jos tulee enemmän muutoksia, niin sitten menee kaupunginhallituksen kautta kaupunginvaltuustoon. Ja tästä kaupunginvaltuuston päätöksestä on mahdollisuus sitten valittaa. 30 päivää on se valitusaika. Ja jos ei valituksia tule tai ei muita esteitä tule, niin kaava olisi sitten lainvoimainen 23 loppupuolella. Ja ennen kuin pääsen tähän hyväksymisvaiheeseen, niin tässä on tehtävä sitten maankäyttösopimus tuon kaavan aloitteen tekijän kanssa, eli YIT:n kanssa. Eli se pitää saada aika hyvä lainvoimaiseksi, niin sitten voidaan kaavakin hyväksyä sen jälkeen. Eli tässä olisi nyt tämä kaavan puoli, ja Timo kertoo sitten tuosta Peltisepän katusuunnitelmasta. Ole hyvä, Timo. Kiitos. Joo, katusuunnitelma itsessään noudattelee aika pitkälle sitä, mitä on tuolla pohjoisessakin osassa Peltisepän katua. Se katualue on 15 metrinen ja ajorata siitä 6 metriä. Välikaista, miten sanotaan sanoa, 3 metriä ja 2,5 metrin jalkakäytävää. Ja ajorata on asfaltoitu ja reunatuin varustettu. Niin kuin tuossa tie jo kertoi, niin tuolla Simolantie liitetään sitten täällä eteläpäässä, niin suuntaisliittymällä etelästä sisään ja pohjoiseen on se pääsy, mitä asemalle kääntymistä ei ole sallittu. Ja hulevesille on tässä mietitty semmoisia vähän kokeilunmuotoista ratkaisua. Siinä on tämmöisiä väliimeytyskohtia, johon sitten tämmöinen pienimuotoinen tulva voi pystyä imeytymään maaperään. Ja siellähän on hulevesiverkosto normaalisti kuitenkin tehty tuohon kadulle. Ja sitten jos oikein kova tulva tulee, niin on tuo tulva-alue tuossa, josta vesi purkautuu sitten ajan myötä sitä samaa sen verkostoon kylläkin, mutta vähän viipyen ja imeytyen siitä. Välikaistalla on tarkoitus asennella muutamat puut, ne näkyykin tuossa, mutta kun tuossa nyt on vähän toista 10 kaiken kaikkiaan ja tässä muuta. Muuten välikaista on niin kuin tuommoista nurmetusta kautta ehkä niittymäistä nurmetusta. Ja noi sivupuolet on myös nurmikolla, että semmoinen on tuossa ajatus. Ja muuten ne hulevedet niin kuin käytännössä johdetaan tuonne hulevesiverkostoon tuosta aika keskeltä katua. Se on tuossa tuon EV-alueen kautta sen isomman tulva reitin kohdalta. Se normaalitilanteessa myöskin se hulevesi poistuu niin kuin verkostoon jatkaakseen eteenpäin. Ja tuossa oikeastaan pituusleikkauksessa näkyykin se huleveden kertymä tai ja suunta. Että noin vihreät viivat tuossa pituusleikkauksessa kertoo just sen siinä on kaivot ja sitten huleveden niin kuin virtaussuunnat. Ja alin kohta on se, mistä sitten puretaan sinne muuhun verkostoon.
Tämä on sen verran tekninen piirustus, tästä ei ehkä muuta tarvitse avata. Poikkileikkaus sinänsä on normaali tuommoinen harja poikkileikkaus, jossa on kaltevuudet niin sivulle päin ja sieltä se hulevesi sitten kerätään hulevesiverkostoon. Ja jossa näkyy noiden putkien sijaintikin siellä maan sisällä sitten ja rakennekerrokset, minkälaista rakennetta siihen on tarkoitus rakentaa. Ja tuo välikaista tosiaan on vähän kourulla normaalisti ja sitten siellä on se erikoisimeytysrakenne, jota nyt tässä oikeastaan on osittain kokeiluluontoinen, mitä tässä käytetään. Minulla ei tästä oikeastaan tämän enempää kerrottavaa. Kiitos Timo. Tässä sitten itse asiassa esittelyosuus onkin. Eli tuossa sitten vielä muistuksena, että mielipiteen voi jättää asemakaavasta tai katusuunnitelmasta 28.3. mennessä kirjaamo@lappeenranta.fi. Ja toki myös sitten tehdään Timon kanssa yhteistyötä, että vaihdetaan sitten tarvittaessa mielipiteitä, jos koskeekin enemmän katua tai enemmän kaavaa, niin tuohon osoitteeseen kaikki palautteet. Kiitos.